No niin, tervehdys. Joudun tekemään uuden videon, kun huomasin, että OpenCities Map 2024-versiossa ei vielä toiminut kaikki. Ei ollut kaikki toiminnallisuudet, mitä 2025 Microstationissa on, että odotellaan kovasti uutta OCN-versiota, mutta esittelen nyt tällä Microstationilla näitä toimintoja. Eli viimeksi video päättyy, tai siis viimeksi käytiin niin nopeasti läpi niitä asioita, että käyn nyt ainakin tästä mallinnustilanteesta eteenpäin asioita. Eli viimeksi tilattiin aineistoja sillä Kisrefillä ja tosiaan tilattiin lodi-aineisto eli rakennukset tältä valitulta alueelta. Eli näytettiin Kisrefissä vaan alue, mistä halutaan generoitavan aineistot. Maastomalli syntyi siinä tilauksen aikana, eli se on noin minuutti puolitoista, niin pistepilvestä ja ortokuvasta. Ja maastomalli olisi saanut myös semmoinen hybridinen, missä olisi ajantasakaava ollut yhdistelmänä semmoinen läpikultava kaava olisi näkynyt alta. Sitten tosiaan sitten rakennukset on irrotettu kaupunkimalleista, malli siitä tallennuksista. Ja sitten tilattiin kantakartta. Ja nyt kantakartasta olen projisoinut tai nostanut tuohon maapinnan päälle sitten nämä viivakohteet, ne nyt näkyy varmaan parhaiten tuossa rautalankamallissa, eli kaikki nuo viivakohteet on nyt maanpinnan päällä. Ja nyt sitten katsotaan, miten tähän suunnittelukohtaan niin tuodaan rakennus ja miten sitten se, kun muutetaan kohteiksi nämä rakennukset, mitä se tuo uutta ja tehokkuutta. Eli laitetaan nyt tuo mallinnustila vaikka päälle. Ja sitten maasto saa olla, tai korotettu maasto. Joo, eli tuodaan nyt se sama rakennus täältä. Ja katsotaan, mistä suunnasta halutaan tuo tartunta, eli vaihdotetun tekstuurin vaan. Niin nyt sitten tämä suunta taitaa olla paras. Ja tartutan nurkan tuohon rakennusalan nurkkaan. Noin. Ja vien rakennuksen tänne sinne suuntaan, mihin haluan sen menevä. Ja nyt huomataan, että 34 metriä on tuo rakennuksen tarvittava mitta. Muutan sen nyt tässä lennossa. Sitten toki kiinnostaa tuo siipi tuolla, että tuo L:n osalta, onko tuo turhan pitkä, otetaan sitä vähän lyhyemmäksi. Olisiko se 10 metriä sopiva, nyt se pitäisi päivittyä. Joo, ja sitten tuo siiven leveys 200 metriä. Se vähän leveni. No joo, eli se olisi siinä, liitetään rakennus nyt paikkaansa ja sitten voidaan tarvittaessa sitten muuttaa tästä ominaisuuksia. Yksi kriteerihän tässä on tutkia tämän naapurirakennuksen kanssa kerroskorkeutta. Ja se oli yksi, mutta sitten tosiaan me tuotiin viimeksi myös tämä pistepilvi, mutta sitä ei keretty katsoa. Eli nämä pistepilvi, me tilattiin vain pelkästään puut. Eli nyt saadaan vähän realistisemmassa ympäristössä tutkia rakennusten olemassaolot, miltä ne näyttää. No joo, eli teoriassa tuota rakennusta voisi nostaa, mutta nostetaan nyt ihan vaan harastuneisuuden vuoksi yhdellä kerroksella. Eli 6 kerrokseen. Ja se näköjään siirtyy nyt jostain syystä, mutta siirretään takaisin. En tiedä syytä, mutta siirretään se omalle paikalleen. Ja sitten voin tietääkin syyn, mutta niin, no joo, eli
voidaan tarkistaa samalla myös täältä tämä liikerakentamisen ja muiden rakentamisten rakennusoikeudet. Eli nyt tuossa rakennusmassassa kuoren sisällä voisi olla rakennusoikeutta käytetty 3576 neliötä. Asuntorakentamiseen se siinä nyt on 2800. Jos kuitenkin tuon pohjapinta-alan eli 596 neliötä osoittaisi liikerakentamiseen, eli alakerta, ja sitten voisi vaikka saman määrän osoittaa sitten toimistolle toisen kerran. Eli nyt sitten näistä 4 ylintä kerrosta on asumiselle. Ja asuntojen määrä on nyt 47 tuolla keskimääräisellä huoneistokoululla, mutta lisätään se 55, jolloin asuntojen määrä vähän vähenee 43. Tehokkuusluku on 0,71, sen tarkoittaa, että hyvällä suunnittelulla mahtuu todennäköisesti autot tontille, mutta voi olla, että joutuu käyttämään kellaripysäköintiä, mutta mennäänpä eteenpäin. Keskusta-alueella voidaan tiputtaa autopaikkavaatimus niin, että jokaista 154 kohti olisi yksi autopaikka. Kuulostaa vähältä, mutta tehdään näin. Liikerakentamisen vuoksi niin nostetaan autopaikkavaatimus jokaista 40 neliötä kohti, niin yksi autopaikka, eli noin 15 paikkaa, ja toimistolla tuolla 50. Vähennetään sitä hieman. 8-9 paikkaa. Yhteensä autopaikkoja tarvitaan 40 paikkaa pitää löytyä tontilta, ja tuossa mulla on erilainen laskuri, joka näyttää pinta-alana sen tarpeen. Sitten maanpintakorkeus voidaan ottaa tästä suoraan tentatiivilla tuosta 45,71 ja sitten noustikin tuon räystästiedonanto tuonne. Ja se on kyllä harjatieto mun mielestä. Sitten itse räystäällä se korkeus on tuossa 18 metriä ja se nyt pitää paikkansa. Eli se on tuohon lisäys 5. Se on sitten varmaan ihan oikea räystäskorkeus. Sitten sisäkorkeus, noita ei tarvita. Ja tässä tuonne tonttikoko oli 1920, nyt sitten tehokkuusluku nousee 1,8, joka tarkoittaa, että on pakko olla maallinen pysäköinti tai pysäköintilaitos tässä lähiympäristössä. No joo, eli siinä on nyt meillä yksi rakennus, tehdään muutama tähän lisää, otetaan tuo pistepylvipuut vähäksi aikaa pois, tehdään 2 muuta rakennusta vaan sen takia, että voidaan sitten katsoa se, mitä se kohdemuotoinen ominaisuus sitten parantaa, kuinka paljon se parantaa näiden asioiden tutkimista. Tähän voitaisiin tietysti laittaa tämän rakennuksen ulkopuolellekin joku tarramo on täällä infotietona. No. Siinä on käytetty 3434 rakennusoikeutta. Tuollainen pyöristysluku, että se ei ole. Ja sitten tuodaan tähän vaikka yksi suorakaiderakennus. Ja yksi kerroksena ei voi otetaan 5-kerroksisena. Ja sijoituspiste vaikka tälle puolelle. Otetaan tuosta suunta. Otetaan tuohon monta viivaa, mitä oikein onko tossa. Ja otetaan suunta vaikka tästä elementistä. Ja viedään tänne suuntaan 5 metriä ja tuonne suuntaan 5. Siinä ja käännetään. Tässä enterillä lukittaa automaattisesti, jos se oikein hyväksytään se. Ja meillä on yksi rakennus, jos voitu antaa vähän säädellä ominaisuuksia, mutta tehdään nyt vähän nopeammin. Ja vielä L-rakennus tuonne peilipuolelle. Eli sinnekin voitaisiin nostaa rakennuskorkeutta
Jotenkin tuo runko näyttää hirveän raskaalta, että tekisi mieli vaan näitä runkosyvyyksiä vähän kaventaa. No tuokin auttaa tuo L:n kaventaminen. Olisiko tuo koneistokoot sinne vaan saada. Nyt sitten on tarkoituksena ottaa sijoituspiste väärin, mutta katsotaan vaan miten se saadaan korjattua. Otetaan tuosta tartuntapiste. Mielenkiintoista se otti sen nyt. Ja otetaan nyt vaikka täältäkin tuo sumun tonne. Mennään tänne päin 5 metriä ja tuonne päin 8 metriä. Ja nyt sitten vasta havaitaan tässä, että hetki, tämähän on väärinpäin. Olisi jotain väärä nurkkaus. Me ottaa vaikka täältä nurkasta. Me voidaan täältä lähteä sitten hakemaan sitä oikeaa nurkkaa. Tämä näyttää paremmalta tämä suuntaus. Ja sitä edelleenkin tuo runkosyvyys kyllä vaivaa, mutta hyväksytään nyt, kun tämä ei ole nyt meidän se pääjuttu. Eli nyt ne on siinä tontilla ihan oikein. Ja sitten nyt meitä kiinnostaa näiden rakennusten autopaikat ja yhteiskerrosalat ja muut. Otetaan samalla näihin molempiin 2 muuhun nämä suosikki, niin joo, täältä tekstisuosikeista nämä rakentamistiedot. Tuohon. Näin. No joo, meillä on nyt 3 rakennusta tässä, kaikki solurakennuksia. Sitten mulla on tämmöinen parametrinen rakennus täällä, eli tämä on niin kuin, käytännössä nämä kaikki rakennukset muuttuu tuossa parametrit. Niin kuin tämäkin oli alkujaan tuommoinen solurakennus, niin nyt sitä on tullut tämmöinen, tästä on tehty solu, joo, eli tämä on ollut rakennus. Mutta tosiaan tämä on tämmöinen hyvin joustava rakennus. Nämä rakennukset, solidit ovat hyvin tämmöisiä elastisia sitten, että näillä on helppo työstää sitten rakennusmalleja. Mutta tosiaan ne alkujaan on tämmöisiä soluina. Ja sitten ihan mielenkiinnon vuoksi niin toin 2018 vuoden kaupunkimallista vanhoja rakennuksia. Tuodaanpa ne tähän, niin ne on kanssa ihan mielenkiintoisia. Otetaan muutama rakennus sieltä. Ja se pointti, miksi mä tässä nyt näitä keräilen, on se, että tuolta. No. Elikkä nyt yleensä, kun missä tahansa suunnitellaan, niin halutaan tietää kyseisen rakennuksen. Ja tuossa nyt esimerkiksi on olemassa oleva rakennus, halutaan vaikka se ottaa tutkinnan alle, ja sitten otetaan tästä nämä vaikuttaisi olevan lähellä tuo rakennus. Ja no, tarviiko muita, mutta malliksi siinä on nyt 2 rakennusta. Me voitaisiin ottaa periaatteessa kaikki nämä rakennukset, mutta nähdään näiden 2 lisärakennuksen avulla, että mistä tässä kohdemuotoisessa suunnittelussa, tai en tiedä onko se kyse vaan, että mitä mahdollisuuksia siinä on. Eli kopioin nämä 2 referenssiä tähän käyttöön. Tosiaan tämän 2018 vuoden aineistoja näkee, että pikkusen heikossa hapessahan nämä mallit ovat. Ja kuitenkin nyt lähdetään niitä stilisoimaan. Eli ajatus on tässä se, että nyt kun näin yksittäisiä rakennuksia kun tutkitaan, niin ok, tämmöinen littera auttaa kyllä. Me tiedetään, että tässä on 3400, mutta sitten kun näitä alkaa olla useita rakennuksia, tai me halutaan tehdä versioita, tai sitten ja muutenkin niitä autopaikkatilanteita, joko me keskitetään autopaikka johonkin, niin nyt lasketaan näitä yhteen näitä kemmejä, niin kyllä siinä joutuisi laskukonetta käyttää, mutta meidän kannattaa tehdä näistä kaikista niin kuin rakennuksista kohteita. Ja nyt sitten näytän, että mulla on 3 erilaista piirtämistapaa ollut. Tässä on ne parametriset solut, täällä on ihan tämmöinen solidi kappale, ja nyt sitten vanhat tämmöiset kaupunkimallirakennukset, jotka on verkkona. Näihin ei ole edes vielä mitään niin kuin älykästä tietoa, niin katsotaanpa, muutetaan nämä jotenkin
fiksummiksi. Eli on tuolta työkalun parametriehdot muutetaan tämä rakennus solidiksi ja tuo. Ja nyt sitten, mitä on tapahtunut, niin näiden hässäkkäverkkojen sisällä siellä on niin kuin syntynyt näiden mukainen solidi. Eli nyt tuo on huomattavasti paremman näköinen ja tuo rakennus. Täällä on sitten vastaava tilanne. Otetaan tuo verkko pois. Ja nyt meillä on käytössä täällä myös parametrinen kappale. Eli me voidaan näille rakennuksille myös antaa kohdemuotoiset ominaisuudet. Eli ihan samalla lailla mennään tänne kiinnittämään kohteet. Kohteelle annetaan tälle kohdetiedot. Me voitaisiin tässä antaa myös jo ominaisuuksia ja nimi. Ja annetaan tälle. Täällä olisi toinen. Katsotaanpa, saatiinko kohdetiedot näille niiden oikealla painikkeella. Tämä muokkaamaan. Tämä on tälle rakennus. Montako tässä nyt näitä rakennusta olisi? Vaikka 5 numero. Ja sillä olisi pieni tontti 1500 neliötä. Ja sitten materiaaliltaan, mitä tuo on rapattu. Se on rappaus ja sen vaaleankeltainen väri. Onko täällä vaaleankeltainen väri? Ja otetaan siihen ulkopuolelle vähän tietoa. Rakennusviitosesta on kyse. Otetaan kerrokset. Rakennusoikeus, mitä on käytetty, tehokkuusluku, siinä on aika paljon jo. Ja otetaan nämä tähän ulos jonnekin sopivaan paikkaan, mihin me tämän siirretään. Voidaan laittaa tuosta vaikka, tuo ei ole hyvä suunta, tuo on vähän väärinpäin, saankohan mä tämän jotenkin käännettyä. Jos mennään ylänäkymän mukaan, niin nähdään kaikki. Siinä meillä on yksi rakennus. Tehdään tälle samat asiat. Eli se oli 5. Tämä on sitten 4. rakennus. Ja siellä on sitten vähän isompi tontti. Ja en tiedä yhtään mikä se on. Tehdään sitten vaikka betonirakennus ja sitten harmaa. Ja sitten otetaan samat tiedot, E-luku, kemmi, kerrokset ja rakennustietoja. Viedään ne tuonne rakennuksen lähelle jonnekin, vaikka tuo. Sitten meillä on nyt, tämä oli 4. rakennus, 3, 2, 1 tehdään niin, että nämä ei ole vielä kohdemuotoisia, niin muutetaan nämäkin kohteiksi. Eli se vielä on tuo valinta päällä. Eli tämä rakennus ja tämä. Ja nyt käydään kertomassa ainakin näin, että tämä on 3 ja materiaaliltaan se on näköjään. On toki vähän niin kuin rapattu. Ja olisiko se vaalea, että puuttuu vaalea nyt. Se on nyt sitten vaalean keltainen, vaikka se ei ole. Ja nyt sitten otetaan täältäkin tiedot. On tontti kokonaan 2018. Nähdään kuitenkin vähän, että on erilaisia kerrosluvut tai nuo arvot ja kerrosluku otetaan matkan kemmi ja E-luku ja rakennuksen nimi. Viedään sekin tänne nurkalle, vaikka tosta tänne päin, vaikka tuohon. Sitten tämän rakennuksen tiedot. Tämä on 2. Ja sitten otetaan kerrosluku, kemmi ja E-luku. Ja jos täällä olisi vaikka
liikerakentamista koko tuo pohja-ala, niin katsotaan miten se tapahtuisi. Eli pohjalla on 681, yritetään nyt tuota lisätä. Eli pannaan se 35%, 66, aika lähelle. 36% sitten. Nyt ihan sama kuin päin laittaa määrä. Nyt mä laitan prosenteilla. Ja 686, no se riittää. Voisin olla, se on sitten desimaaleja varmaan. Muistaakseni mä laitan kokonaislukuna. Ja nyt sitten tämä rakennus olisi kans rapattu. Ja me ei voi tälle värille. Voitaisiin laittaa, että ei mitään. Ja kerrokset, no joo, tuolla on kaikki mitä tarvitaan. Liitetään tämäkin littera tähän rakennuksen viereen ja tehdään vielä tälle viimeiselle saamaan. Eli muokataan kohdeominaisuuksia, että se on nyt rakennus 1 ja se on 1924 ja tänne paljonkohan me laitettiin näitä rakentamista oli joku. Näitä ei tarvitse nyt miettiä niin tarkkaan, mutta 800 1004 on pohja-ala ja nyt miten se onnistus. Se taitaa mennä lähelle 30. 30, katsotaan 34%. Nyt ollaan huudella ja tää oli kans 30%. Ei sinne jää kyllä asumiselle kuin 40%. Ja asumisen autopaikkavaatimukset me otettiin 150. Tuli toimisto, näyttäisi olevan tuolla. Toimisto, joo. Toimistolle oli 70. Ja sitten liikerakentamiselle oli tuo. Ja täältä aiottiin ottaa matkaan nimi, kerrokset, kemmi, e-luku. Ja sitten mitähän materiaalia tämä on. On se tiiliä. Olisiko tiilenpunainen ja näin. Ja sitten sama juttu tällekin tämä littera tuohon. Ja vaan sen takia otan nämä tähän, että huomaan, että saman kysymyksen ääressä oltaisiin, jos nyt sitten lähdettäisiin keräämään näiden tietojen pohjalta näiden rakennusten yhteisrakennusoikeutta, kuinka paljon on käytetty. Nyt tässä ilman muuta kannattaisi laittaa, nyt mä laitan tänne uusia rakennuksia, olemassa olevia rakennuksia ja sitten tämmöisiä niin kuin futuristisia rakennuksia, niin näille käyttötarkoitukset tai joku semmoinen lisäinfo pitäisi ilman muuta olla, mutta nyt en ole sitä tähän vielä laittanut. Ja nyt halutaan kuitenkin näistä tietyistä rakennuksista tutkia, mitä nämä sisältää ja kuinka paljon rakennusoikeutta on käytetty, kuinka paljon autopaikkoja tarvitaan, joko voidaan keskittää tämmöiseen pysäköintilaitokseen, niin valitaan aidalla nyt nämä kaikki rakennukset ja otetaan sieltä nyt raportti tuosta tilanteesta. Eli raporttilomake ja täältä, vaikka tämä kevyt raporttilomake ja nyt saadaan se, ennen kuin liitetään se tuohon suunnitelmaan, niin katsellaan vielä hieman näitä. Eli täältä nyt saadaan ulos heti jo suoraan kemmimäärät. Ja nyt tietysti tässä seuraavaksi tulee mieleen, että ilman muuta niin jaettuna niin, että uudisrakentaminen, olemassa oleva rakentaminen ja vaikka tämmöinen epämääräinen, epävarma. Tai sitten jopa niin kuin rakennusfirmakohtainen rakennusoikeus. Jos niitä jyvittämisiä ja muita mietitään, jos rakennusoikeuksia lisätään tontille, niin on tärkeää, että meillä on sitten semmoiset raporttityökalut käytössä. Ja joo, eli nyt minkä tahansa näiden ominaisuuksien perusteella voidaan ottaa ryhmityksiä, voidaan ottaa maksimitilanne, minimitilanne, keskiarvo ja sitten tosiaan tämä summa. Ja jos katsoisin ihan lyhyesti tätä raporttilomaketta, eli
vaihtoehtoja täällä on esimerkiksi ryhmitellä asioita minkä tahansa asian mukaan. No nyt kun tässä on verran iso aineisto, niin en lähde näitä pyörittelemään, mutta tosiaan täältä valitaan se, minkä mukaan ryhmitellään asia. Ja ne niputtuu sitten samalle riville ja kertoo esimerkiksi kuinka monta rakennusta tai asiaa liittyy johonkin. Ja no joo, mutta liitetään tämä raportti. Ja sen jo melkein unohdin, niin piti liittää tuohon suunnitelmaan. Ja siinä. Ja nyt jos olisi sellainen tilanne, että me emme halua, niin tuo rakennus 0 on futuristinen rakennus, se on tuossa, niin nyt sitten kaikki nämä rakennukset on muokattavissa, myös nämä vanhat rakennukset, mutta esimerkiksi tämä uusi, joka on tämmöinen, plastinen, eli vaikka kuinka näitä sitten rakennuksesta muuttelee, niin tiedot tosiaan päivittyy täällä, mutta ne päivittyy myös täällä taulukossa. Eli jos nyt haluttaisiin tuota pohja-alaa, no tuossa pohja-ala varmaan nyt jo jonkun verran päivitetään vähän enemmän, niin voimme lisätä kerroksiakin. Lisätäänpä kerroksia. Tämä on mikähän tuo vapaa valinta. Ja yksi kerros tuli lisää ja sitten voi tietysti halutessaan vähän täältä tuunata rakennusta. Koko ajan tiedot kuitenkin rakennuksessa päivittyy. Ja voidaan tehdä vaikka terassoitumista tai muuta, mutta niin ei ole tarkoitus tästä tehdä mitään taidetta, vaan näyttää, että kuinka päivittyy nämä rakennuksen tiedot. Ja nämä on koko ajan ihan samanlaisella lomakkeessa, että jos nyt kurkataan joko tätä raporttia tai yksittäisen rakennuksen ominaisuustietoja, niin tänne on päivittynyt kyseisen rakennuksen pohja-ala ja sitten rakennusoikeus ja sitten saadaan se tehokkuudelta. Ja katsotaan, mikä täällä nyt oli pohja-ala tuolla nollarakennuksella. On ollut 298 ja nyt päivitetään tämä lomake. Niin pitäisi muuttua 459 neliötä ja täällä pystytään minkä tahansa asian, niin kuin sanoin, niin tekemään niitä ryhmittelyjä. Sitten tuo futuristinen rakennus, jos ei kuulu tähän ryhmään, niin me voitaisiin sitten vaikka poistaa se nyt täältä poistetaan raportista. Tänään katsotaan, miten se onnistuu. Tuolla poistuu, mutta eli klikataan tätä taulukkoa, valitaan komento ja kerrotaan, että mitä halutaan. Katsotaan, miten se. Joo, se vaan vaati aikaa näköjään. Eli nyt meillä on päivittynyt tilanne ja rakennukset, mitkä on valittu tähän taulukkoon, näkyy täällä punaisena. Ja tässä oli tuo raportti tuosta nyt pois ja katsotaan miltä näyttää. Pistepilvipuut mukaan. Ja pistepilvipuiden tiheyttä voi muuttaa vapaasti tuossa ihan vain ominaisuustietojen kautta. Se voi liittää vähän tuhtiutta lisää. Joo, tässä oli tämmöinen eräänlainen tutkimus, testausvideo.
Ei muuta, moi.